uudet asukkaat. Pitäisikö laittaa portti kiinni? Terve! Nyt ollaan täällä rannassa ja on vähän pumppuongelmia. Tai toivottavasti ei ole enää ongelmia. Mehän järvestä otetaan vesi, millä me kastellaan kasvimaata. Ja nyt kun on ollut tämmöisiä helteitä, niin sehän on käynyt jatkuvasti. Ja nyt se pumppu meni sitten rikki. Minä olin juuri tuolla metsäkämpällä 4 päivää, kun pumppu hajosi. Sitten eilen kun tulin kotiin, niin äkkiä Kuusamoon ja hakemaan uutta. Ja nyt koitetaan uutta systeemiä, eli nyt laitetaan uppopumppu tuonne. Sen pitäisi nostaa 8 metriin. Sanoisin, että tässä tulee semmoinen ehkä 4-5 metriä tulee nousua. Mutta matkahan on aika pitkä, tästä tulee joku 70 metriä tuonne kasvimaalle. Mutta tuo pumppu pitäisi tuottaa aika hyvin, niin katsotaan miten me saadaan se pumppu tuonne veteen niin, että se rupeaa nostaa. Ja että miten tässä käy. Seuratkaa. Mä otin tämmöisen saavin tuolta. Tähän porataan reikiä, suunnilleen tähän puoleen väliin. Saavi tuonne ja uppopumppu siihen. Niin näin puhdasta vettä valuu sisälle koko ajan, eikä saada sitä pohjamutua sieltä. Tuolla pumpullahan se ei haittaa, mutta suuttimet tuolla sadettajassa ei tykkää, jos sinne tulee moskaa. Niin katsotaan, ruvetaanhan poraamaan. Mennään pois tuolta terassilta, ettei nämä muoviroskat vaan putoa tuonne järveen. Me porataan täällä maalla, että me saadaan kerättyä. Tuohon suunnilleen ruvetaan. Menikö jumi? Joo, ne sulaa tuon. Ei sitä saa. No niin, sitten saadaan kerättyä roskat talteen. No niin, ja tässä on vanha letku, mikä meni edelliseen pumppuun. Tähän piti nyt laittaa vähän paksumpi letku tähän alkuun. Katsotaan miten se käy sitten. Ja nyt tämä kiristetään tänne näin. Kohta on ukkonen täällä. Ukkonen jyrähtelee, joo kohta. Se on varmaan jossain tässä Vallioniemessä vai? Sieltä se kuulostaa aika lähellä. Noin. No niin, sit pitäis kahlata tuonne järveen. Katsotaanpa miten tässä käy. Saadaanko me vettä saaviin ollenkaan? Se oli siellä. No niin, nyt olisi koe, että tuleeko täältä vettä vai mitä tapahtuu? Katsotaan.
Kato. Sieltä Ne. tulee. Mulla on sit kameraa, että älä laita tänne suuntaan. No, sen kun teet, niin oot tuolla jo järvessä. Okei. Pitääköhän tuo astia vielä jotenkin varmistaa tuohon kiviä tai... Pitää laittaa naruun tuohon, ettei se lähde, kun se ei ole ihan suora pohja, vähän kalteva tässä. Niin, Naru kiinni, että se pysyy tuossa, mutta hyvin vettä. joo. Ja tässä on varaa, jos vesi laskee paljon, niin saadaan syvemmälle laitettua. Menet saunan jälkeen uimaan, niin saat viiättää syvemmälle. Ja eikö letkut ole auki tuolla rannan ylhäällä? En muista. Ei varmaan. Oo. Valmis? Ei tule vettä, ei. Ei tule tännekään. Ei. Näki tuossa tuo ruuskusähän oli niin kuin komi. No niin, niinhän siinä kävi niin kuin vähän epäilin, että pumpussa lukee, että se nostaa 8 metriä. Ja tehän näitte kuvasta tuolla alhaalla, että olisiko se 4, korkeintaan 5 metrin nostanut. Ja 75 metriä tulee matkaa tässä sadetta ja niin ei minkäännäköistä. Letkon päästä tulee pieni liru. Eli aivan liian tehoton pumppu. Niin ei muuta kuin takaisin Kuusamoon. Onneksi se joku 52 kilometriä yhteen suuntaan. Kyllä ottaa aivoa. Mutta tämmöistä tää aina on. Luvataan puolet enemmän kuin mitä saadaan. Kävin Kuusamossa ja hain toisen pumpun. 200 piti pulittaa lisää. Hui kamala. Nyt tehdään uusi yritys, että saataisiko me vettä nousemaan tuonne pellolle. Jos ei nyt, niin viljely pitää lopettaa. Se loppuu itsestään, jos ei tule Niin, vettä. näin on. Katsotaan mitä täältä löytyy. Letku siihen ja liitin ruuvataan kiinni. Sitten katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Niin, saadaan mennä pystymalli tämä tulee. Ja se saa olla tämäkin vedessä sitten. Kyllä. Mutta tämä ei ollut uppopumppu kuitenkaan. No on se vähän saman malli. Vähän sama tyyppi. Saako johto olla vedessä? Pakko se olla vedessä. No niin.
Nyt laitetaan pistoke seinään ja katsotaan mitä tapahtuu. Lähti käyntiin. Siinä ei ole mitään nappuloita. Se käy itsekseen, ei ole automaatti. No niin, nyt mennään ylös katsoa. Kasvihuoneessa ainakin jotain sihisee. Tämähän tulee paine. Joo. Naavan myös on toista. Silloin se voi riittää tässä, että se vaan niin kuin 2 paikkaa on, että tulee koko tarha. No, siellä. Ehkä joku teistä katsojista muistaakin, kuinka viime syksynä tehtiin valtava homma. Uudistettiin tätä mansikkapenkkiä täällä. Ja melkein kaikki on lähtenyt kasvuun, että on tosi tyytyväinen siitä. Eli nyt laitoin taas samalla menetelmällä. Tässä on mansikka, mikä on tehnyt tuo rönsyn. Ja kosteeseen multaan työnnän tuon rönsyn ja annan sen kunnolla juurtua siinä. Ja vasta ehkä noin 3-4 viikon päästä sitten katkaisen. Ja sittenhän se on valmiiksi heti istutettavissa muualle. Et tässä on 10 nyt tein uutta. Yhtään mansikkaa ei ole vielä tullut, mutta kyllä täällä ihan hyvin on noita tulossa. Tuossa on ensimmäinen, kun on alkanut punertaa pikkasen. Kyllä se yleensäkin täällä meillä on mennyt tuohon heinäkuun loppuun ennen kuin saadaan ensimmäiset mansikat. Katsotaanpa tuota papuhäkkyrää samalla kun tultiin tähän. Siinä on porlotto papua tässä ringissä. Itse on ottanut ne siemenet viimevuotisista ja kasvaa ihan hyvin. Kyllä ne on ihmekiipeijöitä. Ei niitä paljon tarvi ohjata, kun ne tietää minne mennä. Härkäpapua on sitten tuossa
keskellä ja toistaiseksi ne on niin tanakoita, että niillä ei ole mitään tukea. Tuossa sitten toissapäivänä revin tuolta. Tämä koko pääty oli täynnä nokkosta ja kaiken maailman muuta rikkakasvia. Niin ne revin pois. Se on raivostuttavaa hommaa, mutta hyvä tehdä. Ja tämä se on se suurin ilonaihe. Vihdoinkin nyt sain nämä kolmannet taimet niin avomaakurkkua kasvamaan. Siinähän on vähän sitten hernerivistöä kanssa tulossa. Sitten mulla on tämmöinen kokeilu tässä, kun tänään ei ole enää nyt niin kuuma ja ihan pilvinen taivaskin. Niin jättänyt tänne, mikä kanaruoho, chicken weed, mikä tää on. En ottanut niitä pois. Ja näettekö kuinka tumma-vihreät tässä on nämä sipulit. Ja täältä mä aloitin jo kitkemisen ja näiltä on niinku kitketty. Ja tässä näkee, että tässä onhan nämäkin aika tumma-vihreitä, mutta täällä on paljon enemmän näitä keltaisia kärkiä. Varsinkin tässä reunalla. Mutta hyvän kokoisia sipuleita siellä on. Pääasiassa ruokasipulia, mutta sitten punasipuliahan jäi silloin niin laitoin kanssa. Ja täällä on näitä kurkkuja. Pelkäsin jo, että jäädäänkö sitä ihan ilman kurkkuja, mutta eipä. No ei voi vielä sanoa. Mutta katsotaan. Ensimmäiset kehäkukatkin on tässä tulossa. Aika taaja kylvös. Mutta jos vaan nyt tulee kosteita ilmoja sateita, niin tästähän tulee upean näköinen vielä. Tässä on vielä paremmat kurkun taimet. Mulla on tässä harsot ollut sen takia päällä, ettei ne sitten kärähdä heti nämä nuoret esikasvatetut taimet, mitkä kasvihuoneessa esikasvatin. Sen mä aion ensi vuonnakin tehdä, että vasta laitan sitten kasvihuoneeseen. Nämä törpöt on sen takia, ettei se sitten tuo harso paina niitä liikaa kasaan. Tässä on ehkä paras. Näin iso jo. Hyvä homma.